Tervehdys katsojille. Huomenna olisi tulossa haketusauto, niin käyhän vilkaisemassa vähän miten tuolla siilossa saa haketta ja pitääkö sitä lonia viimeisiä reunoilta pois. Joo, täällähän näyttää tältä, että kyllä tämä vähän se on tänne holvannut reunoille, mutta minä pahan tuosta hengityssuojaimen päähän ja lonin vähän viimeisiä tuonne ja mintä nimessä seinille holvaantuneen tuo hakkeen ja kyllähän täällä yllättävän paljon on haketta. Talven jäljiltä vielä tallella, eli kyllä sitä on talvi ollut lämmin. Voidaan tähän videoon vaikka liittää sitten Ilmatieteen laitoksen sivulta löytyviä lämmitystarvelukuja. Otetaan tämä nyt kuitenkin ensi talvea varten täyteen ja näin poispäin. Mutta minä kaivelen Ilmatieteen laitoksen sivulta näitä lämmitystarvelukuja ja voidaan vaikka muutama sana panna tuohon videolle sitten niistä lisäksi. Tämmönen pino sitä olisi haketettavaa materiaalia. En osaa tarkkaan sanoa, että paljonko tuossa on, mutta eiköhän se tuommoisesta läjästä pitäisi talven lämmityshakkeet tulla. Ja nyt kun sitä tosiaan on entistäkin jäljellä aika paljon, niin eiköhän ne nuo piisaa, mutta palataan asiaan, kun tulee tuo haketusauto. Tänne haketusauto saapuu ja ruvetaan vekslailemaan sitä paikalleen. Teho on selkeästi sen verran, ettei se paljon nikottele. Joo. Se saisi tehdä vaikka puiksi aloiksi tekee, niin siinä on oma hommansa. Niin. Mutta laitatko mulle sitten sen videon varsin? Joo, me pistän sulle sitä linkin, kun tämä valmistuu. Joo.
Paljonko tuosta saa maksimissaan menemään tunnissa läpi? Teit paha kysymys. Jos ajatellaan, että Pitkälle pinolle pääsee, niin niin, ja kun nyt on pikkuverkot paikoillaan, niin no ennenkin niin tehtiin aika pitkä päivä, niin 600 kuutiota tehtiin näitä, se oli traktorikuormia ja siirryttiin välissä paikkaan. niin, no kyllä sillä. Niin, mutta sitten jos meillä on isot verkot paikoilla, niin sitä tekee tuommoinen 1600 kuutiota suurin piirtein päivässä, semmoinen 12 tunnin päivä. Niin. Ja sitten jos on tosi hyvää puuta ja niin on risupuuhan taas, risustahan se on paljon hitaampi tehdä. Joo. No nyt on, mikä on se 30 se verkko nyt, ja normaalisti se on iso verkko on semmoinen 10 senttiä, eli 100 metriä. Menee paljon isompaa taas. Joo, se pitää näille pienemmille kattiloille olla vähän pienempää lastua. Niin. Eikä ole nyt koko viikon kiertänyt näitä pikkupaikkoja. Meillä on yksi paikka tämän jälkeen. Niin. Ei siinä, minä kiitän tästä informaatiolajauksesta ja pannaanhan tämä pätkä siihen video-osaksi. Vilkaisemassa ja kyllä siinä vielä pikkusen mahtuu. Niin otellaanhan nuo loput puut, kaikki sinne ei taida ihan mahtua, että sen verran vähän on tänä lämmityskautena mennyt tavaraa, että kaikkia ei saada, mutta katsotaanhan nyt minkä verran saa. No niin, sitten vielä kamppeet kassaan ja sitten laitetaan olleen valmista. Käydään vilkaiseen siilon tilannetta vielä tuossa vähän myöhemmin, mutta pannaan tässä vielä tuo autopakettiin, niin pääsee kuski seuraavalle työmaalle ja hakkuri lähti pois ja käydään tuosta vielä siilosta vähän vielä asemassa, että minkälaista tavaraa siitä tuli. Joo. Tältähän se nyt näyttää, että täällä vielä pikkusen leijailee pölyä, mutta siilo tuli tosiaan täyteen ja näyttää ihan hyvänlaatuiselta ja siinä on tosiaan näille tämmöisille vähän pienemmille kattiloille niin vähän tiheämmät nuo seulaverkot, että tästä tulee vähän tämmöistä hienompaa tavaraa. Pannaan tuohon videoon sitten vaikka vähän lisätietoja tästä palakoosta ja muusta ja vähän tuosta hakkuristakin, jos saataisiin vähän teknisiä tietoja, niin pääsitte vähän kärryille, että minkälainen kampe se on, mutta tämä on tosiaan tämmöistä, olisiko tämä jotakin 30 millin pituista lastua. Tätä sitä pitäisi sitten ensi talvi poltella ja katsotaan nyt sitten, että minkä verran tätä meni. Kiitoksia vielä Pohjoiselle hyvästä palvelusta. Tässä ei tosiaan mitään kaupallista yhteistyötä ollut, mutta tämä on kuitenkin, ei ehkä ihan joka kanavalla näy tämmöisiä videoita, niin pannaan, jos tämä sattuu porukkaa vähän kiinnostamaan, niin näette vähän, että minkälaista touhua se tuo puitteen haketus oli. Ei mitään, kiitoksia katselusta.